Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Fino Arskets täällä ja tänään meikällä olisi 14 lukkoa meidän joulukalenterisarjasta ja tänä päivänä meikällä olisi teille kysymys- ja vastausvideo, eli tämmönen joulu Q&A. Ja mennään ensimmäiseen kysymykseen ja se on siis tuota Jamilta, eli Jami kysyy, ootko homo, en oo homo, sitten milloin tuut ulos, sitten kysyy soitat ja lähetäänkö joku päivä Sampan kanssa hurspalle, torilla tavataan. Lähetään vaan. Sampan kyydissä on aina hyvin raikasta ja ravitsevaa. Sitten Viljami Jääskö kysyy, onko BO3 hyvä? BO3 on ollut tähän asti erittäin hyvä ainakin omasta mielestä. Eikö ole vihdoin mukavaa pelata sitä? Sitten Arvi Rantaboe kysyy, suklaa, sipsi vai karkki? Tähän on aika vaikea vastata, koska nuo kaikki on erittäin hyviä, mutta meikä sanoo tähän näin, että karkki. Lempisarja. Tällä hetkellä meikän lempisarja on varmaan Arrow tai sitten tuo Flash. Että suosittelen oikeesti katsomaan Googlesta Flash ja sitten Arrow-nimistä sarjaa, nimittäin on oikeesti todella raikkaita. Mutta jos pitää valita niistä jompikumpi, niin se on varmaan Arrow, koska tuota sit on menossa jo 4. season ja Flashista on vasta 2. season ja alkanut. Mutta tuota, ja lempielokuva, meikä lempielokuva on varmaan tuota, no itse asiassa meikä eilen katsoi Hitman Agent 47, eli tuota, sanotaan se nyt tähän lempielokuvaksi, koska se oli oikeasti todella hyvä ja suosittelen ihmeessä katsomaan. Sitten Sami kysyy, mikä energiajuoma on paras? Paras energiajuoma on meikän mielestä ainakin tuo Gamma ja kuinka monta moabia? Meikällä on luultavasti 1000 moabia vähän päälle, koska silloin kun mie myin tuon PS3 ja tuota, lopetin tuon MV3 pelaamisen, niin mulla saattoi jäädä johonkin vähän päälle 1000 se kauntti. Mikä arvosana BO3? No jos 5 olisi maksimi, niin se on varmaan 4/5. Sitten Juho kysyy, hankitko autokortin? Ehdottomasti. Ja minkä auton hankit? No mulla on periaatteessa tällä hetkellä auto, Toyota Celica, jonka mie sitten saan itselleni käyttöön, kun mie täytän 18. Sitten Topi kysyy, lempikodi. No meikä lempikodi on varmaan MV3, vaikka tuo BO3 on hyvä, mutta MV3sta mie on pelannut aivan helvetisti. Ja se MV3 on semmonen peli, jota mie niinku voisin pelata koko ajan, jos vaan olisi niinku mahdollisuutta tulla PS4-sellakin. Että tuota, kyllä paras kodi on tähän mennessä ollut tuo MV3. Ja sitten paras asia Amiksessa. Paras asia Amiksessa on varmaan sellaiset jutut, että kun odottaa jotakin semmoista itseään miellyttävää ainetta tai semmoista juttua ja sitten kun sitä pääsee niinku opettelemaan ja opiskelemaan siitä lisää, niin se on varmaan ehkä paras asia. Elikkä tuostakin puheen ollen meikällä on siis tammikuussa alkaa tietokoneiden kasaus, että sitä mie itse ootan aika innolla, että oppii kasaamaan niinku tietokoneita. Nimittäin mie en osaa sitä tällä hetkellä en sitten yhtään. Sitten Jasper kysyy, Arska, oletko raskaana? No, Mun on siis ihan pakko tunnustaa, että tuota, mä oon raskaan. Lapsen nimeksi tulee Arska Junior. Mutta kumminkin Perttu kysyy, onko olosi raikas ja ravitseva? Tällä hetkellä olo on erittäin raikas ja ravitseva. 14. päivässä joulukuuta eletään, eikä ole kovin pitkä matka enää jouluaattoon. Sitten Eetu kysyy, oletko koskaan miettinyt YouTuben lopettamista? Miksi? Mulla on ollut tämmösiä hetkiä, että mulla on siis aivan ollut motivaatio loppia. Mä oon halunnut vaan niinku, että mä en enää jaksa tehdä videoita. Mutta sitten mä oon saanut aina motivaation takaisin, kun mä oon ladannut pitkästä aikaa videoon. Ja mä oon saanut sinne kunnolla niinku hyvää palautetta videosta ja tykkäyksiä oikein paljon. Koska tykkäykset, vaikka se saattaa kuulostaa semmoselta tykkäyshuomiohuoren jutulta, niin tykkäykset oikeesti antaa vaikka kuinka paljon motivaatiota ainakin meikälle ja monelle muullekin, mitä mä oon kuullut. Että tuota, se on niin mahtavaa nähdä, että on niinku paljon tykkäyksiä videolla ja tietää, että ihmiset on niinku oikeesti tykännyt siitä. Ja ne kommentit, jossa niinku sanotaan oikein semmoista niinku positiivista. Ja tietenkin ne kuuluu myös ne negatiivisikin kommentit tähän YouTubeen, että nekin on aina tervetulleita Arskankin tänne kommenttiboksiin. Että mulla on pari kertaa käynyt mielessä, että mie haluan niinku, että pitäisikö mun nyt vaan lopettaa näiden videoiden tekeminen, mutta tuota, yleensä no Team Liken porukkaa ja sitten kaverit on aina sanonut, että sä oot kerrankin päässyt niinku noin hyvin YouTubessa alkuun, niin miksi siellä lopettaisit nyt? Niin sekin on antanut meikälle semmoista boostia tavallaan lisää aina tähän YouTubeen. Sitten Leevi kysyy, onko koskaan harrastanut mitään urheilulajia? No aloitetaan siitä, että tuota, mie on harrastanut BMX-pyöräilyä vaikka kuinka kauan. Mie nyt yhtään muista milloin mie sen aloitin, mutta mie harrastin sitä erittäin paljon. Ja sitten kun me vielä muutettiin tänne niin kuin aika suht kauas kaupungista, kun me asuttiin ennen niin kuin tuota, kerrostalossa siinä melkein kaupungissa, tai tavallaan se oli kyllä kaupunkia, niin tuota, me muutettiin aika suht kauas, niin mie BMX-läkin monta niin kuin, varmaan sen koko kesän ja siihen asti, että lumet tuli maahan, niin joka päivä
7 kilometriä kouluun ja sieltä takaisin BMX-pyörällä, jossa ei siis todellakaan, mie en istunut siinä penkillä, koska se oli niin alhaalla se penkki, että aina seisata, ja mulla oli todella hyvä kunto silloin, mutta nyt meikä on Rainanen paskaa. Ja sitten meikä on myös harrastanut jalkapalloa. Pelasin semmosessa kuin FC Lynx joukkuessa, kun se oli joku harrasteliiga tai nappulaliiga tai mikä nyt ikinä onkaan. Ja mie kävin treeneissä joku 2 kertaa ja lopetin sen jälkeen. Että mie kyllä pelasin sen jälkeen todella paljon niinku kavereiden kanssa aina koulun pihalla jalkapalloa ja sun muuta. Että se oli tavallaan semmonen ala-asteen joku tämmönen juttu, että pelattiin hirveesti jalkapalloa ja tämmöstä näistä. Meikä vaan halus niinku tulla vaan paremmaksi jalkapallossa ja sitten menin semmoseen harrasteliikaan ja kävin 2 treeneissä ja lopetin. Ja Mikko kysyy lempiurheilulaji. Meikä lempiurheilulaji on varmasti tuo BMX-pyöräily. Jos mie saisin jostakin 400 tai 500 euroa, mie ostaisin saman tien itelleni BMX-pyörän, jos mulla ei olisi mitään muuta käyttöä sille rahalle. Nimittäin BMX-pyöräily, mie voisin vaikka aloittaa heti, jos joku lähettäisi mulle BMX-pyöräilyn niin pyörän, koska BMX-pyöräily oli todella mukavaa ja siinä oppi koko ajan lisää ja se oli välillä niin hullujakin juttuja, miten me saatiin päähän aina kavereiden kanssa sillä BMX-pyörällä, mutta jos saisin nyt ilmaiseksi 500 euroa ja mulla ei olisi mitään muuta käyttöä sille ja se olisi tarkoitettu just BMX:n ostoon, niin meikä kyllä ostaisi saman tien. Ja Niko kysyy, kuinka kauan on tullut Team Liikeessä, ja jos joku ei nyt tiedä, mikä on Team Liike, niin Team Liike on siis suomalainen bookstomping-klaani tai Suomen isoin tällä hetkellä. Ja me on ollut Team Liikeessä noin varmaan yli 2 vuotta nytten. Ja viimeinen kysymys otetaan Jereltä, ja Jere kysyy, päivää vai iltaa? Kyllä se on tällä hetkellä iltaa, koska kello on 5:30 jo, kun mie teen tätä videota. Ja mitkä sipsit on OR-haita? Ja varmaan tarkoitit siis parhaita, mutta varmaan Doritos Nacho siis, tai sitten nuo Doritos Tacot. Että Doritokset on erittäin raikkaita ja aina tervetulleita tänne meidän vatsalaukkuun. Mutta jättäkää tykkäys tälle videolle, jos tykkäsitte. Jos teillä tulee jotakin kysymyksiä vielä tuonne teidän tänne mielen puolelle, niin tuolla alhaalla on just sille tarkoitettu tämmönen boksi, eli kommenttiboksi. Laittakaa sinne kysymyksiä, jos teillä tulee jotenkin mieleen. Meikä vastaa niihin ilomielin. Ja en siis ala vastaamaan mihinkään turhaan päivisin, että jos teillä on oikeasti joku todella tärkeä ja semmonen kysymys, mihin te todellakin haluatte vastauksen, niin ihmeessä tuonne kommenttiboksiin ne. Mutta meikäläisen nimi oli Finn Arskats. Mennään huomenna seuraavan luukun parissa. Se olisi tällä kertaa. Morjens!